All right, so we'll start. Welcome everybody, and I will just switch to Finnish immediately. Eli tervetuloa tähän Open Education Weekin ja jotain päivän tapahtumaan, webinaariin, jossa käsitellään avoimia sisältöjä tai pohditaan, että miten niitä voisi käyttää. Otsikolla näin käytetä teet avoimia sisältöjä. Minä olen Tarmo Toikkanen ja täällä äänessä Aalto-yliopiston Arabian kampukselta. Toimin siis tutkijana Aalto-yliopistossa oppimisympäristön tutkimusryhmässä ja pohdin nimenomaan teknologiaa ja verkkoa ja oppisisältöjä ja avoimia sisältöjä näin niin kuin opetuksen näkökulmasta, mutta nyt ei sinänsä opetukseen keskitytä, vaan katsellaan tilannetta näin yleisemmin. Jos ette tienneet, niin Aalto-yliopisto toimii Creative Commons organisaation Suomen yhteistyökumppanina ja käytännössä minä ja Sanna Marttila ollaan sitten vetovastuussa täällä Suomen toiminnoissa. Eli tämmöisillä taustoilla tässä mennään ja nyt sitten vähän käydään lävitse sitä, että mitäs nämä avoimet sisällöt on ja miksi näistä pitäisi olla jollain tavalla perillä. Eli aloitetaan kotimaisittain suomalaistain Poro esimerkiksi. Eikö niin, nettihän on pullollaan kaiken näköistä sisältöä, sitä voi hakea ihan Googlen hakukoneella tai miten sitä nyt haluankaan hakea. Sieltä tulee kivoja kuvia Porosta tässä tapauksessa, kun osaa hakea. Yleensä englanninkielinen hakusana on parempi, kun useimmat ihmiset tägää näitä asioita englanniksi. Joo, eli nyt sitten se ensimmäinen asia, mikä on hyvä ymmärtää, on se, että juu, kyllähän täällä on kaiken näköistä sisältöä nettipullollaan, mutta se, että ihmiset ovat laittaneet omia sisältöjään, vaikkapa omia valokuviaan sinne verkkoon kenen tahansa katsottavaksi, niin no, se on julkista sisältöä kyllä, mutta ei siihen mitään käyttöoikeuksia ole annettu. Monella on sellainen harhakuva, että netissä kaikki on ikään kuin vapaata riistaa, sille saa tehdä mitä vaan, mutta näin asia ei ole. Eli se, että jotain on julkistettu tai julkaistu netissä tai missä tahansa muualla, niin sillä ei sinänsä ole mitään niin käyttöoikeuksia kanssa kauheasti tekemistä. Että se, mitä me saadaan tehdä netissä olevalla sisällöllä, niin me saadaan niitä näin niin yksityishenkilöinä katsella ja vain yksityiskäyttöön kenties kopioida omalle koneelle ja pistää vaikka kehyksiin ja laittaa oman kotimme seinälle, mutta emme niitä ikinä voida julkiseen tilaan tuoda. Eli heti, jos me haluttaisiin käyttää verkossa olevaa sisältöä julkisesti, vaikkapa omassa blogissamme tai työpaikalla tai puhetta pitäessämme koristegrafiikkana tai muuta, niin siinä vaiheessa tullaan näihin tekijänoikeusasioihin. Ja eihän me nyt lähtökohtaisesti saada kauheasti tehdä tällä noin vaan julkisella sisällöllä ihan mitä halutaan. Ihan niin kuin, siis tämä on ihan mikä tahansa, jos vaikka ajatellaan julkinen sisältö, vaikka musiikki. Joku on sen musiikka CD-levyllä laittamassa myyntiin, että ostatte yhden kappaleen. Te voitte soittaa sitä omaksi iloksenne, mutta ette saa mennä sitä niin kuin, tiedättekö, ravintolaan soittamaan taustamusiikiksi ilman, että siitä jotain joku lupa saadaan. Käytännössä haetaan maksetaan esitysmaksut teosta ja grammeksi ja sitten saadaan soittaa. Eli sieltä se lupa saadaan hankittua musiikin tapauksessa. Mutta tämä on hyvä ymmärtää, tämä koskee ihan mitä tahansa. Eli kun tekin laitatte jotain verkkoon, jos te ette sano mitään, että tällä saa tehdä jotain tiettyjä asioita, niin sitten se menee sen tekijänoikeuslain mukaisesti. Teillä on yksinoikeudet siihen teidän tekemään aineistoon ja muilla ei sitten kauheasti oikeuksia olekaan. Eli silloin, jos puhutaan siitä, että haluttaisiin jakaa jotain avoimesti, niin siihen se pitää sanoa kanssa. Se ei riitä, että vaan laitetaan nettiin juttuja. Muuten ei sillä pysty tekemään juurikaan mitään. Tuossa kuvana näkyy tuollainen sarjakuva, joka itse asiassa on tässä vaiheessa vielä julkaisematon. Se on tulossa, julkaistaan viikon päästä. Mutta kopioikissa sarjakuva, voitte googletella hakea sitä netistä. Siinä kerrotaan sarjakuvan muodossa näistä tekijänoikeusasioista. Ja tämä osa vitonen, joka seuraavaksi on julkaistumassa, niin siinä tätä aihetta juuri käsitellään. Mutta ei jäädä siihen jumiin. Mutta tämä on se ensimmäinen, mikä on hyvä ymmärtää. Julkinen ja avoin on kaksi eri asiaa. Puolesti puhekielessä se menee sekaisin, että jotain on avoimesti verkossa. Mutta useimmiten se tarkoittaa sitä, että se on julkisesti verkossa. Nyt se avoimuus on siis sitten se eri asia. Okei. Mutta jos palataan siihen Googlen hakutuloksiin, joka antoi meille kivoja poronkuvia, jotka nyt on siis netissä julkisesti. Me voidaan niitä katsella yksityishenkilönä, mutta paljon muuta niillä ei voi tehdä. Niin
tavallaan olisi ihan hyvä, että me ihmiset ymmärrettäisiin, että mitä ero on avoimella ja julkisella, koska nämä tyhmät tietokoneetkin ymmärtää sen. Eli Google-hakukonekin osaa hakea pelkästään avointa sisältöä, johon liittyy jotain oikeuksia. Eli kun siellä hakutuloksessa klikkaa sitä rattaan kuvaa, eli sieltä ottaa haun lisäasetuksen, sieltä tietysti kaikki muuten kiinnostavaa, voi hakea kasvokuvia tai kuvia, tai valokuvia tai piirroskuvia, vaikka mitä. Mutta siellä on myöskin tämä kohta Usage Rights, joka tuossa näkyy, eli sieltä voi hakea sitten kuvia, joihin joko ihan mitä tahansa kuvia tai sellaisia, joita sitten saa jakaa, eli joihin se tekijä on antanut sellaiset oikeudet, että niitä saa muut jakaa eteenpäin. Saa hakea sellaisia kuvia, joihin on ihan kaupalliset käyttöoikeudet, ja voi hakea sellaisia kuvia, joihin on muokkausoikeudet, eli niitä saa lähteä sitten muokkaamaan, tekemään johdannaisteoksia ja jotain uuta. Eli jos nyt hakee, valitsee sieltä nyt vaikka tämän vaihtoehdon free to use, share or modify, even commercially, eli kaikki oikeudet, jakeluoikeudet, muokkausoikeudet, kaupalliset käyttöoikeudet, nyt sitten niiden parin miljoonan porokuvan sijaan tuleekin vaan noin 1000 poronkuvaa, eli aika paljon vähemmän. No sitten tietysti sen, että suodatus toimi, eli tuli huomattavasti vähemmän tuloksia, eli 24 miljoonaa porokuvaa oli siinä perushaussa, ja nyt kun haettiin sellaisia kuvia, joihin on annettu, tekijä on antanut kaupalliset muokkausoikeudet näihin, eli nämä 1000 kuvaa tässä, nämä on nyt tämmöisiä, jotka oikeasti saa kopioida sieltä verkosta, laittaa vaikka omaa blogiinsa, tai laittaa vaikka kirjankuvituksessa, tai tehdä vaikka julisteita, tai mitä nyt sitten haluaakaan, oikeastaan kauheasti mitään tiettyä käyttötaparajoitusta ei ole, että mitä vaan itse keksitte, niin saa tehdä kaupallisesti tai epäkaupallisesti. Saatte muokata, saatte yhdistellä niitä eri kuvia, saatte tehdä, käyttää niitä vaikka videoin tuotannossa tai missä tahansa multimediaproduktiossa. Teette nyt sitten digitaalista päiväkirjaa tai mitä sitten teettekään. Eli joo, siinä kauheasti eri tavoin. Eli nyt tietysti kysymys on siitä, että no mitenkäs se on nyt tämä tekijä ilmaissut tämän asian siten, että niin kuin valokuvansa yhteydessä, että sitä saa käyttää siten, että Googlekin sen tajuaa. Me palataan siihen ihan kohta. Totean nyt sitten, että pelkän Google-hakukoneen sijaan tai sen rinnalla voi käyttää muitakin hakupalveluita tai sisältöpalveluita. Ja yksi sellainen suositeltava paikka, mistä voi ihan hakea avoimesti lisensoitua sisältöä, eli sellaista sisältöä, jota sitten saa esimerkiksi kaupallisesti hyödyntää, on Creative Commonsin oma tämmöinen hakupalvelu, eli search.creativecommons.org, eli se on tämän näköinen, että ylös kirjoitetaan hakusana, mitä sä haluat hakea, valitset, että tarvitsisiko kaupalliset käyttöoikeudet, tarvitsisiko muuntelo-oikeudet, ja sitten klikkaat sitä haluamaasi hakukonetta, että Flickrista voi hakea kuvia, Xamarinista musiikkia, YouTubesta videoita ja niin päin pois. Eli tässä nyt on jonkinnäköinen valikoima, tämmöisiä varsin suuria, paljon käytettyjä mediajakopalveluita, joissa avoin lisensointi on käytössä. Eli kaikki sisältö esimerkiksi YouTubessa ei ole avointa, hyvin pieni osa siitä on, mutta sitäkin löytyy. Eli näillä tästä on ainakin yksi lähtökohta, mistä voi lähteä metsästämään avointa sisältöä, jota sitten voi vaikka blogissa tai missä tahansa julkaisutoiminnassa sitten hyödyntää. Ja esimerkiksi tuo porokuva, joka mulla oli tuolla ensimmäisessä diassa, niin se on siis Flickr-kuvapalvelussa. Se on sinulle tämän näköinen se sivu siellä, tai se osa siitä sivusta. Eli siellä näkyy tämä kuva. Siellä ylänurkassa näkyy tekijän nimi, tai nimimerkki tässä tapauksessa, Symmetry Mind. Ja tuolla oikealla alhaalla näkyy sitten lisenssi. Ja siinäpä se oikeastaan on. Eli kuten huomaat, että tuossa lisenssissä siellä lukee some rights reserved, eli sen sijaan sanotaan all rights reserved, sanotaan some rights reserved. Eli joitain oikeuksia on tekijän yksinoikeuksina. Ja nuo kaksi kuvaketta tuossa itse asiassa kertoo sitten, että mitkä ne oikeudet on. Mitä rajoituksia tähän kuvaan liittyy. Ja kun tietää, mitä nämä kuvakkeet tarkoittaa, niin ei tarvitse lukea, ja tämä nyt on se yksi niin kuin hieno juttu tässä, että ei tarvitse lukea edes yhtään ainoita lausetta mitään
käyttöehto pumaskaa tai mitään, että mitä täällä saa tehdä. Että ne on kaksi kuvaketta, mitkä tuossa näkyy. Se kertoo kaiken, mitä mä tarvitsen. Eli tämä on tosi nopeatakin, että kun selailee netissä löytyvää sisältöä, niin kun näkee nuo logot tuolla, niin heti tajuu, että aha, okei, tässä tapauksessa, että saan jakaa, jos muuntelen, niin pitää jakaa saman lisenssin. Ja tekee nimi mainita. Siinä oli ne ehdot. Eli ei ole kauhean vaikea. Eli se on tämä hyvä puoli nimenomaan tässä Creative Commons-lisenssijärjestelmässä. Ja siitä nyt tässä oikeastaan on puhe. Todetaan nyt, että muitakin avoimia lisenssejä on, ja tiettyihin tilanteisiin ne eri lisenssit soveltuu eri tavalla. Mutta käytännön standardiksi sisältöjen osalla on esimerkiksi avoimissa lähdekoodeissa, siis avoimen lähdekoodin ohjelmistolla on omat lisenssinsä, mutta silloin kun puhutaan sisällöistä, kuva, media, teksti, niin käytännön standardiksi on muodostunut Creative Commons-lisenssit, eli CC-lisenssit. Ja täältä tavallaan tämän lisenssijärjestelmän nimestä tavallaan tulee, se on siis Commons, aika vaikea sanoa suomentaa, että se yhteislaidun on se suomennus Commonsille. Ja tämä nyt on tavallaan se syy, miksi minulla porot täällä pyörii niin kuin esimerkki kuvina. Eli Commons-sanahan, se tulee Brittein saarten paimentolaisilta ja tarkoittaa siis alun perin englanninkielessä Commons tarkoittaa siis yhteislaidunta, eli sellainen alue maata, jota ei ole aidattu, jossa kenen tahansa karja saa käydä laiduntamassa. Että se ei tietysti sanana kauhean hyvin sitten tälleen digitaalisessa elämässä toimi suoraan, mutta ymmärrätte, että tavallaan se ero sen välillä, että pannaan aidat oman maan ympärille eikä päästä muiden eläimiä sinne syömään, tai sitten todetaan, että no ei, tämä on yhteistä maata, että voidaan käyttää sitä kaikki kohtuullisesti niin kuin järkevältä tuntuu. Ja tästä syystä porot. Porot on hyvä esimerkki modernista yhteislaiduntavasta eläimestä. Brittien saarilla hirveän paljon tietääkseni ei enää yhteislaidunneta. Eli siellä on aika tarkkaan nyt nykyään aidattu ne alueet, että kuka tekee mitäkin missäkin, mutta porot on tyypillisesti tällaisia elukoita, että ne laiduntaa Lappi-nimisellä alueella välittämättä sen enempää niin kuin tontti-, kunta- tai valtiorajoista. Eli ne yhteislaiduntaa. Mutta tätä Creative Commonsia voi ajatella tälle niin kuin luovien alojen yhteislaitumena. Eli sen sijaan, että jos minä nyt tuotan jotain hyvää sisältöä, musiikkia, videota, luentomateriaalia, niin sen sijaan, että minä sitten pistän aidat siihen ympärille ja sanon, että tämä on muuten minun, kukaan ei saa siihen koskea ilman minun lupaa, niin minä ikään kuin otan ne aidat pois ja ikään kuin liitän tämän mun tekemän sisällön tähän niin kuin yhteislaitumeen, tähän commonsiin. Että hei, tämä on semmoista sisältöä, mitä muut luovien alojen toimijat voi käyttää, voi hyödyntää, niin kuin itse tarpeelliseksi näkee. Et siitähän tästä on kysynyt, vaan niin homma menee vähän eri tavalla, että maanomistajan pitää pistää aidat ympärille, jos hän haluaa, että muut ei sinne tule, mutta tekijänoikeuspuolella se menee toisinpäin. Eli tekijänoikeudet syntyy automaattisesti. Ja kun me tehdään jotain, niin meillä on niihin yksinoikeudet. Eli meidän pitää itse ottaa ne aidat pois, jos niin halutaan. Ja sen takia pitää olla joku tapa sitten ottaa ne aidat pois. Ja se on semmoinen käyttölisenssi, joka sen tekee. Ja Creative Commons on se maailman eniten käytetty käyttölisenssi. Hyvin helppo käyttää, kohta katsotaan, miten se toimii. Netissä on jotakuinkin ehkä 2, 3, 4 miljardia sisältöobjektia CC-lisenssoituna, eli kohtuullisen paljon. Kukaan ei tiedä tarkkoja määrin, koska ei ole mitään rekisteröimisprosessia. Se on hyvin helppo ja kevyt ottaa käyttöön nämä lisenssit. Mutta nyt käydään läpi sitten, että miten tämä CC-lisenssi toimii. Täällä on 4 ehtoa, eli tavallaan niin kuin hyödyntäjän näkökulmasta, että kun hän julkaisee jotain ja liittää sen avoimen lisenssin, hän valitsee näistä ehdoista sellaisen yhdistelmän, joka hänelle sopii, että mitä oikeuksia hän haluaa antaa, mitä rajoituksia hän siihen haluaa laittaa. Ja hyödyntäjän näkökulmasta sitten vaan pitää ymmärtää, että mitä nämä 4 ehtoa tarkoittaa käytännössä. Ensimmäinen ehto on tässä näin. Ehkä nyt toteaa, että joka ehdolla on tämmöinen kuvake, kaksikirjaiminen lyhenne, ja sitten nimi englanniksi ja suomeksi ja aika monella muullakin kielellä. Eli ensimmäinen ehto, ukkelin kuva tässä näin, by attribution, nimeä tai nimi mainittava. Sanon nyt sen, että tekijän nimi tulee mainita, aina kun tätä teosta jossain käytetään. Ja myöskin itse asiassa tämä lisenssi, eli tämä tietty CC-lisenssi, jolla sisältö on jaettu, niin sekin tulisi mainita. Eikä sen vaikeampaa. Tämä on tavallaan ihan reilu juttu, että jos joku nyt jakaa vastikkeetta hyvää sisältöä muille, niin ehkä se nyt on ihan reilu mainita sen nimi joka tapauksessa.
Ja okei, toinen lisenssin ehto, ND, no derivatives, sanoo sitten, että ei saa muunnella. Eli saa jakaa vain samanlaisena, kun se on, tekee itse laittanut jakoon. Okei, täyttösuusmerkki aika ymmärrettävä varmaankin. Mutta hyvä ymmärtää se, että jos tätä ehtoa ei ole, niin silloin siihen CC-lisenssiin kuuluu ne muunteluoikeudet. Eli sitä teosta, jonka joku on laittanut jakoon, saa sitten muunnella musiikkia, saa yhdistää, laittaa videon taustalle, kuvia saa muokata, värjätä uudelleen, rajata, leikata, yhdistellä tekstiä, saa kääntää eri kielelle, sovittaa muuhun tekstiin, mitä nyt sitten tykkääkään tehdä. Mutta jos siinä on näitä suuruusmerkit, niin sitten ei saa jaella niin kuin muunneltuna eteenpäin. Eli sitten vaan samannäköisenä jakoon. Kolmas ehto, SA, share alike, kierrätyssymboli, tässä sanoo, että jaa samoin. Jos avoimen lähdekoodin kuviot ovat tuttuja ja copyleft-periaate on tuttu, niin tämä on se sama asia tässä ehdossa. Tämä nyt sanoo sen, että jos menet muuntelemaan teosta ja julkaiset sen muunnelman, niin sitten pitää julkaista samalla lisenssillä. Eli ikään kuin koetaan pitää se vähän niin kuin reilu peli, että jos minä jää jotain avoimesti ja sinä parantelet sitä, niin sitten on varmaan ihan ystävällistä kaikille, että ne sinun tekemät parantelut on myöskin avoimella lisenssillä jaossa. Ja todetaan nyt esimerkiksi, että Wikipediassa kaikki Wikipedia-teksti on, siellä on tämä nimenomaan Creative Commons-lisenssi käytössä ja siellä tämä share like-ehto on myöskin. Eli tämä Wikiteksti on aika tyyppi esimerkki siitä, että joku lähtee kirjoittamaan ja muut parantelee sitä, niin se on tavallaan ihan järkevää, että pidetään huoli siitä, että se paranneltu teksti pysyy avoimena, että kaikilla on edelleen niihin parannuksiinkin käyttöoikeudet. Neljäs ja viimeinen ehto, NC non-commercial, epäkaupallinen, sanoo sitten, että ei saa kaupallisesti hyödyntää tätä, tai että lisenssi ei koske kaupallista käyttöä. Eli ei sitten saa levittää, kopioida, muunnella kaupallisessa tarkoituksessa. Mitä se sitten tarkoittaakaan? Tämä on hiukan hankala tämä ehto sen takia, että se, että mikä on kaupallista ja mikä ei, on välillä vähän epäselvää. Jossain tilanteessa on ihan selkeää, että mikä on kaupallista toiminta ja mikä ei, mutta valitettavan helppoa löytää semmoisia. Otetaan esimerkiksi vaikka se, että jos teillä on blogi, jota pyöritette harrastuspohjalta, eli että sinänsä niin kuin tienaa elantoanne sillä, niin ei se varmaan ole kaupallista toimintaa. No mitä jos siellä teidän blogin sivussa näkyy mainoksia? Muuttuuko se sitten, jos te saatte siitä jotain pari euroa kuussa? Onko se sitten kaupallista toimintaa? Koska sitten on taas blogeja, joilla on miljoona yleisö, ja ne blogiin kirjoittajat ihan oikeasti tienaa sen elantonsa niillä mainostuloilla. Joten se on ihan selkeästi kaupallista toimintaa. Eli jossain vaiheessa se mainosten määrä muuttaa sen epäkaupallisen blogin kaupalliseksi, mutta missä vaiheessa se tapahtuu, on aika hämärää. Eli jossain sieltä löytyy hyvinkin semmoinen hankala harmaa raja-alue, että onko tämä nyt kaupallista vai ei. Eli siinä pitää olla vähän tarkkana sen kanssa. Okei, mutta tuossa ne ehdot on. Eli näitä neljä ehtoa yhdistelemällä saadaan sitten lisenssit ulos. Eli tässä on nämä kuvat. Nämä on nämä 6 CC-lisenssiä, jotka nyt käytännössä useimmiten vastaan tulee. Eli siinä näkyy nämä tutut symbolit. CC kertoo, että kyse on Creative Commons-lisenssistä, ja sitten nämä logot tuossa kertoo, että mitkä ne ehdot olikaan, että mitä tähän sisältöön liittyy. Ja tosiaan sitten, kun te muistatte ulkoa, että mitä nämä 4 symboleja tarkoittaa, niin tosiaan riittää, kun vilkaisee vaan nuo symbolit tuosta, niin tietää, että mitä tällä saa tehdä. Jos ette muista, niin voitte klikata pääsääntöisesti aina verkossa oleva sisältö, niin tämä kuvake on aina linkki sinne lisenssitekstiin, niin sieltä tulee ihan selvällä suomen kielellä ja sitten muutamalla lauseella kerrotaan, että mistä tässä olikaan kyse. Ja sitten sieltä voi avata sitten sen ihan lakiteknisen lisenssitekstin, joka on nyt ehkä lakimiehen eniten lämmittää, mutta sieltä sekin löytyy tarvittaessa. Ehkä nämä nyt on hyvä käydä läpi nämä 6 lisenssiä, mitä ne nyt tarkoittaa. Et jos aloitetaan vaikka tuolta kaikkein suljetuimmasta, eli otetaan tuo oikea alanurkka. Siellä on lisenssi CC by NC ND, joka siis sanoo, että okei, tässä on avointa sisältöä, mutta tekijän nimi pitää mainita, ei saa käyttää kaupallisesti eikä saa muunnella. Eli mitä siellä jäljellä? No, sitä voi ainakin kopioida ja jaella vaikkapa nyt Facebookissa tai pistää vaikkapa, jakaa vaikkapa jossain, laittaa vaikkapa johonkin esitteeseen, kunhan sitä nyt ei mitenkään kaupallisesti käytetä, niin tämmöisen kuvan käyttäminen olisi ihan ok. Tekijänimi pitää mainita jossain siellä. Sitten siinä vasemmassa alhaalla on sitten tuo sama
sama lisenssi ilman sitä NC-tä, CC by ND, eli ei saa muunnella, mutta kaupallisesti saa hyödyntää. Tuommoisen valokuvan voisi vaikkapa, jos tuolla lisenssillä on valokuva jaettu, niin sen voisi vaikka laittaa painaa postikorttiin, ja postikorttia voisi myydä sitten vaikka torilla euron kappale hintaan. Kunhan se kuvaajan nimi mainitaan siellä kortin kääntöpuolella. Eli siinä se ero on noin konkreettisesti, että jos olisi ollut toi CC by NCND, niin sitten niitä kortteja saa jakaa ilmatteeksi, mutta niiden rahaa vastaan voisi myydä. Mutta tuossa on noin kaksi alarivilisenssiä, eli siinä on pääpointti siinä se, että niitä ei saa muunnella, eli ne pitää ne kuvat käyttää sellaisena, että jos niitä joutuu rajaamaan vähänkään enemmän, niin sitten tuommoinen käyttö ei, sitten se ei ole enää mahdollista ilman lupaa. Keskirivillä sitten taas sen sijaan, että sanotaan, että ei saa muunnella, niin sanotaan, että jos muuntelet, niin jaa samalla lisenssillä. Eli juurikin niin kuin varmistetaan, että jos teet jotain parannettuja versioita, niin sitten se jaetaan tällä samalla avoimella lisenssillä myöskin eteenpäin. Todetaan nyt, että nimenomaan tuo CC by SA on se lisenssi, mitä esimerkiksi Wikipedia kaikki teksti, kaikissa tekstissä käytetään. Ja sanotaan nyt oppimateriaalin puolelta se, että tyypillisesti oppimateriaalin osalta, kun tuotetaan avointa oppimateriaalia, puhutaan OER:stä, Open Educational Resources tai Open Courseware, OCV, niin siellä nyt tyypillisesti se ne lisenssit, mitä siellä käytetään, on CC by SA ja sitten CC by NCSA, eli nämä keskirivilisenssit. Eli sallitaan se muuntelu, mikä on tietysti aika järkevää oppimateriaalin tapauksessa, koska se tuppaa vanhenemaan se materiaali, jos ei sitä päivitetä, joten on tavallaan ihan järkevää, että siinä ne päivitysoikeudet on, että sitä pääsee muuntelemaan. Mutta se tosiaan edellyttää sen, että se lopputulos sitten myöskin, jos joku sitä muuntelee, niin se pitää myöskin jakaa tällä samalla avoimella lisenssillä. Ja ylärivissä sitten on nämä kaksi lisenssiä, jotka ei millään tavalla rajoita sitä jatkokäyttöä. Eli tämmöistä aineistoa voi ottaa, muunnella ja jakaa vaikkapa ihan suljetusti, ihan niin kuin copyright minä. Okei, että tietysti mainitaan se alkuperäinen tekijä, joka on tehnyt jotain osia, mutta että sitä lopputulosta ei tarvitse enää jakaa avoimesti. Että tuo CC by NC edelleen kieltää se kaupallisen käytön, mutta tuommoista CC by aineistoa voi ihan vapaasti niin kuin sillä voi tehdä oikeastaan ihan mitä tahansa, kunhan se tekijän nimi tai alkuperäisen tekijän nimi mainitaan. Siinä se oikeastaan on. Tämä ei kauhean monimutkainen juttu ole, että kun vertaa siihen, että mä aika usein puhun tekijänoikeuksista yleensä webinaareissa, niin se on aika paljon monimutkaisempi kuvio, että missä tilanteessa saa tehdä mitäkin, että mikä on laillinen, mikä on niin kuin kelpoinen sitaatti ja missä tilanteessa saa esittää toisten teoksia ja jäädä yksityiskopioita ja kaikki muut kovasti työlästä. Nämä CC-lisenssit on aika kiva paketti. Eli tavallaan hyödyntäjän näkökulmasta tässä se on, eli jos ja kun näette sisällön yhteydessä tämmöistä CC-logoa, niin se on aika hyvä vihje siitä, että avoimista sisällöistä on kyse. Tietenkin ehkä tässä vaiheessa on, että kannattaa tietenkin niin kuin, pitää terve järki mukana. Eli jos löydätte YouTubesta sanotaan Yle TV-kanavalta tallennetun ohjelman, jossa näkyy ne logotkin ja sitten siinä videon lähettäjä sanoi, että on avointa sisältöä, että siinä on se joku Creative Commons lisenssi, niin se ei välttämättä pidä paikkaansa, eikö niin? Eli miten se nyt sanoisi? Kun ihmiset voi mokailla, ne voi siellä YouTubessakin pistää ruuksi väärään kohtaan, kun ne ei ymmärrä, mistä on kyse. Eli kannattaa silleen käyttää tervettä järkeä, että näyttääkö tämä siltä, että, on tämän, että kuka tämän on lähettänyt tämän aineiston verkkoon, että hän on tämän aineiston myös tuottanut, tai jos ei, niin hänellä on ollut sitten lupa siihen, että tämä CC-lisenssi on tähän liitetty. Jos se näyttää vähän epäilyttävältä, niin ei ehkä kannata kauheasti hyödyntää sitä. Eli tämä nyt on ihan sama kuin millä tahansa markkinoilla osteleminen, että kannattaa vähän katsoa, että kuinka luotettavasta lähteestä nyt on sitä aineistoa tulossa. Joo, ja oikeastaan sitten viimeinen dia tekijän näkökulmasta sitten vielä. Eli jos ja kun haluatte omia tuotoksianne muuttaa avoimiksi, eli liittää niihin tällaisen Creative Commons-lisenssin, niin osoitteessa creativecommons.org kautta choose, eli valitse, niin sieltä pääsee tämmöiseen lisenssivalitsimeen. Siinä on kaksi kysymystä, ei ole kauhean vaikeita. Ensimmäinen kysymys, että saako teosta muokata, juu ei vaarinhousut, tai siis juu ei, kyllä samalla lisenssillä, eli että muunnokset pysyvät samalla lisenssillä myöskin. Ja sitten annetaanko myös kaupallinen toimintaoikeus, eli saako sitä teidän teostanne hyödyntää myös kaupallisesti, kyllä tai ei. Siinä ne oikeastaan on. Sieltä te saatte sitten näette ne logot,
saatte valmiin HTML-koodin pätkän ja tarvittaessa niin kuin ihan tekstin, jonka voi laittaa vaikka painettuun kirjaan tai muuhun julkaisuun. Ja näin niin kuin ohjeet siihen, että miten tästä laitetaan siihen teoksen yhteyteen mukaan. Minkäännäköistä niin kuin rekisteröimisprosessia tässä ei ole, ei pidä ilmoittaa minnekin, nyt olen julkaisemassa avoimella lisenssillä ja saanko luvan ja näin. Eli tätä voi kuka tahansa käyttää. Eli kun vain ohjeiden mukaan olette sen lisenssin sinne teoksen yhteyteen laittaneet, niin se on sitten se on avoimesti lisenssoitu. Ja jos se on verkossa ja se on ohjeiden mukaan tehty, niin kaikki netin hakukoneet ymmärtää myöskin, kun ne parsii nettiä, niin huomaa, että avointa sisältöä. Ja jos joku sitten heidän hakukoneellaan hakee avointa sisältöä, niin tietenkin tulokset sieltä löytyy. Eipä siinä oikeastaan sen enempää. Ehkä sanon hiukkasen siitä tästä, että millaista sisältöä sitä kannattaa jakaa. Eli en yhtään yritä sanoa, että kaikki sisältö pitäisi aina olla avoimesti verkossa, koska ei se oikeasti ole järkevää. Eli ajatellaan ihan näin, että jos se aineisto, mitä te teette, niin teidän pitäisi saada jonkinnäköistä tulovirtaa siitä, sen aineiston myynnistä. Tyyppi esimerkki olisi vaikka ammattivalokuvaaja, joka kuvaa päivän tapahtumia, uutisen arvoisia aiheita ja myy niitä kuvia sitten uutistoimituksiin. Niin hänen tuskin kannattaa ainakaan kaikkia kuvia laittaa avoimesti verkkoon, koska sittenhän ne uutistoimitukset napsina kuvat sieltä verkosta eikä maksa hänelle mitään. Ja sitten on vähän hankala saada niin kuin leivän päälle mitään muuta kuin ylähuuli. Eli silloin kun sillä sisällöllä tekee bisnestä, niin sen sisällön julkaiseminen avoimella lisenssillä ei ole kauhean järkevää. Ainakaan kokonaisuudessaan. Mutta tietysti voi olla järkevää tavallaan niin PR-mielessä niin jotain sisältöjä laittaa avoimeen jakoon ja sille, että ne päätyy eri paikkoihin sitten, niin kuin, että muut hyödyntää niitä ja tavallaan sitten se tämän kuvaajan nimi näkyy sitten näissä paikoissa. Hän on ottanut tämän hyvät kuvat, joita nyt sitten eri paikoissa hyödynnetään. Se toimii tavallaan niin kuin mukavana markkinointikanavana, mutta välttämättä ei kannata kaikkea sisältöä pistää jakoon, jos haluaa myydä sitä myöskin. Okei, mutta jos teidän liiketoimintamalli perustuu johonkin muuhun, ei sisällön myyntiin, vaan jonkinnäköisiin lisäarvopalveluihin, eli esimerkiksi konsultoitte jotain asiaa tai tarjoatte vaikkapa koulutuspalveluja opettajille tämä vinkkinä, tai muuta, tai tietysti valokuvaajakin, jos valokuvaaja ei niin kuin noin vaan pistä niin kuin myy siis kuvia sinänsä, vaan hakee nimenomaan erikoiskeikkoja, joku hänen erikoisalansa, että hän kuvaa semmoisia tilanteita, joihin sitten tarvitaan kuvaaja paikalle, että niin kuin valmiit kuvat ei yleensä riitä, niin voi olla ihan järkevää silloin pistää se tavallaan ne työnäytteet avoimesti verkkoon, jolloin sitten niistä on hyötyä muille sellaisille, jotka ei nyt olisi tämmöistä sisällöstä maksamassa rahaa muutenkaan, mutta tavallaan se, että he löytää tämmöistä avointa sisältöä, niin se helpottaa heidän työtään, saa siitä jotain irti, teidän nimi näkyy niissä lopputuloksissa, eli mainetaloudestahan tässä on kyse. Eli kun pistää hyvää sisältöä jakoon A julkisesti ja B avoimesti, niin silloin se oma nimi alkaa näkyä yhä useammassa paikassa, ja sillä kertyneellä maineella sitten saa toimeksiantoja, keikkoja, uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja tietysti jos ajattelee, että olette ihan jollain alalla ihan harrastajia, otatte esimerkiksi valokuvia ihan omaksi huviksenne, aika moni tekee niin, ja jos te laittelette niitä nettiin sitten kaikkien katsottavaksi, niin taas palaan siihen alkupään diaan, että julkinen ei ole avointa, eikö niin. Eli jos te laitatte ne kuvat jonnekin Flickeriin kaikkien katsottavaksi, niin se on ihan kiva, mutta muut lähinnä vaan voi katsella niitä niin kuin yksityishenkilöinä. Mutta jos siellä on hyviä maisemakuvia ja muita, niin tavallaan se ei ole varmaan teiltä pois, jos te käännätte, laitatte sinne sen CC-lisenssin. Ja sitten teidän hyvää maisemakuvaa voi joku vaikkapa yhdistyksen lehti tai joku opiskelijaporukka sitten käyttää jossain presiksessään tai näin. Eli sitä aineistoa sitten voidaan hyödyntää. Sitten se päätyy jonnekin kenties nettiin tai muuten. Ja teidän kuva on siellä mukana, teidän nimi näkyy kuvaajana. Niin kuin vaikea nähdä, että siinä olisi kauheasti teille tappioita tullut, kun jos te ihan harrastuksena näitä teette. Eli siinä niin kuin tällä tavalla ajattelisin sitä, että jos te sitä sisältöä myytte, niin ei kannata se sisältöä ainakaan jakaa muuta kuin vähän tälleen niin kuin tiiserinomaisesti. Mutta silloin, jos tässä ei ole liiketoiminta lainkaan tai sitten se liiketoiminta haetaan jostain muualta lisäarvopalveluista, niin silloin se sisällön jakaminen on lähinnä toimii teille hyvin edullisena, siis täysin ilmaisena markkinointikanavana. Ja
niin kuin on aika hyvä peliliikenne niin kuin mainetaloudessa ja parantanut yleensä maailmaa. Tuo lisää materiaalia siihen meidän luovien alojen yhteislaitumelle sinne Creative Commonsiin, eli uutta lisää aineistoa siihen muille hyödynnettäväksi. Eli tämä on niin kuin kaksisuuntainen tie, eli te voitte hyödyntää omassa toiminnassa, ne on sitten blogin kirjoitusta, opetusmateriaalin tekemistä, presiksien tekemistä, mitä se nyt sitten onkaan. Voitte hyödyntää netissä jo olevaa avointa sisältöä näiden CC-lisenssiehtojen mukaisesti. Mutta sitten voitte miettiä toisinkin päin, että olisiko teillä jotain annettavaa takaisin. Voitteko te julkaista jotain sisältöä avoimesti muiden iloksi, siten että se ei ole teiltä kovin paljon pois. Joo, mutta tässä se oikeastaan on se tämä pläjäys. Kelataanpa tuonne alkuun. Eli päätän tähän monologiin ja nyt voidaan sitten aloittaa keskustelu, kysymykset, kommentit, mitä teillä onkaan. All right, the monologue is over, so I think we can open the floor for discussion.